No niin, jatketaan taas laita ja nyt mennään tekemään operaatio. Viimeinen tehtävä. Tää on muuten mennyt tosi nopeeta tää maa mun mielestä. Tai siis, koska mä oon vetänyt tän yhdeltä istumalta. Melkeinpä, melkein, en ihan. Kaksi ekaa jaksoa ei ollut samalta istumalta. Operaatio käänteinen petos, kyllä, sinne menemme. Ei vaan, mä katsoin muualle just silloin. Okei, nyt päästään tänne tehtävä. Meni aikaa taas. Ihan tässä. Taisteluasemiin. Kohta alkaa tapahtua. Tässä on tosi arasta, Sly! Varo kareja ja purjehdi tarkasti! Jep. Kato, se ei osunut. Näistä on tullut näistä mun tykeistä ihan useless, tai sitten noista laivoista on tullut vaan parempi. Jos laivasta on tullut parempi, mä en tiedä miten niistä on tullut parempi. Mä en tiedä yllättääks tää ees. Yllätti. Oho, en ois uskonut. Niin, tuus tänne. Uutiin meni. Niin, miltä nyt tuntuu? Tää alkaa vähän tympiä tää laivalla, mennä. Tää on musta ihan kämästä nykyään. Mä taas on siellä maassa menty. Oh, sit nää näemme sitä hidasta. Nää voi mennä yhtään tän kovempaa nää laivat. No niin, ihan sama vaikka törmätään tuohon. Lafiin mastot kaatuivat! Aja kylkeen ja hyppää kannelle! Oikeesti, Cooper! Olipa typerää hypätä yli 100 miehen keskelle! Oletko varma, että keppisi kestää kaikkien kallojen mätkimistä? Mä en tiedä teistä kaikista, mutta sun kallosta se selviää varmasti. Vangitkaa hänet ja pysykää vihollisaluksesta kaukana! Te haiskahtaa tempulta! Pää pystyy, miehet! Edellisestä lankulakävelytyksestä onkin jo aikaa! Jos joskus on oikea hetki sututtaa hänet, niin nyt. Miestensä keskellä hänen on näyttävä kovalta. Minun pitäisi... Neli jo loukata hänen luovuuttaan. Sä panet mut kävelemään lankulla. Sepä kovin luovalla, Fii. Ai ei luova! Mä olen seitsemän meren älykkäin mies, senkin herjaava huotra! Hän vaikuttaa hermostuneelta, että tuo herjaava huotra oli aika heikko kasku. Ehkä voin jatkaa tästä. Huotra. Voisin... Irvalla hänen piraattipuheelleen. Sä olet tosi taitava puhumaan merirosvoa. Sen kun latelet löpiä, niin pau! Merirosvo herjaa pukkaa. Sä olet ehkä nopea pilkkaamaan, mutta kuka piilotti tytön, hä? Minä! Etkä sä löydä häntä koskaan! Ole jo lähellä, nyt on aika painaa täysillä. Voisin vaikka... tehdä pykkää sieppauksesta. Mä en pelkää Penelopen puolesta. Hän vapauttaa itsensä aamuun mennessä ja palaa viemään lompakkosi. Ha! Se laululintu ei pakene koskaan kallolinnasta! Hän on raudoissa ja pysyy, kunnes suostuu rakastamaan minua vioistani huolimatta! Nyt mä päästän hait lounastamaan! Sähän se määräät.
Vauhtia, Möri! Penelope on Kallolinnassa lukkojen takana! Selvä! Mitä? Oh, shit. Yeah, nyt lähdettiin. Koko kaupunki tähtää meitä. Oh, shit. Aika huonoa kyllä tähtää. Jätä mut laiturille. Mä juoksen pelastamaan Penelopea. Suojele venettä, me tarvitaan sitä pakomatkaan. Mä hoidan homman! Ala jo mennä! Mä meen. Kalliolinnaan pääsee takakautta! Loikin kelluvia laatikoita pitkin! Penelope ja mä järjestimme kävelytillan ylön alkeen! Okei. Täältä näin, joo. Mennä äkkiä. We have to save Penelope. Penelope pitää seivata. Muuten me feilataan. Joo. Aika intense shit. No vaan seuraamaan noin vartijat. Scrubs. Eikö sullakaan ennalta arvottu, että se on täällä? Penelope, oletko se siellä? Pelastus saapui. Lafi! Hän on hyvä. Makrapunielaisi syötin koukkuineen päivineen. Luuli jujuttavansa 7 veren älykkäitä miestä. Tuskin vaan. Yliperämies Jones. Niin, sir. Ota lauma parhaita miehiä ja hyökkää Cooperin laivaan. Siellä on taatusti jokunen rotta kyydissä. Mutta sir! Älä keskeytä minua tai olet vetänyt henkeä viimeisen kerran! Cooperin laiva yrittää avuveteen, sir. Rattiapa hyvinkin! Nostakaa purjeet maston pätkiin! Jos he pääsevät merelle, he pääsevät karkuun! Selvä, sir! Bentley! Laila on vähän kiirus! Ja Lafin laiva saavuttaa tuo! Pidä homma kasassa ja tavataan sataman suulla! Jos pääsemme syviin vesiin, pystyn rivahtamaan tämän tyypin käsistä! Entäs Lai? Pidä pää kylmänä! Homma jatkuu vielä! Pahus! Tämä tuuli vie heidät merelle! Jones! Niin, sir! Lataa tykit ja valmistaudu käännökseen! Jos tuuli ei riitä, rauta ja ruuti tepsivät! Tulta! Siellä! Työ ette taineet ihan selvitä satamasta avoveteen! Valmistautukaa antautumaan! Sori, Lafi! Mutta tässä on jo varmasti riittävän syvää! Niin se riittää haudaksi asti! Kuru! Murskaaja! Nyt! Kautta pauhun! Murskaaja! Loppukoitta! Haavoitetta! Onnia! Samat sanat! Mä keskityn Penelope vapauttamiseen! Hoitele sä kannelle eksyvät merirosvot! Ohjaa lonkeroita vasemmalla ja oikealla analogisella sauvalla! Ja liiskaa tyypit R1 ja L1 näppäimillä! Korit! Toi on toi. Nice. Hei fuck! Noni, hyvä. Tää mepäs tästä ohi. No, aina! Okei, tää... Ei osu siihen. Bentley kuolee kohta. Yksi maassa, 3 jäljellä. Oh shit. Ja sulla on noin vähän HP. Muita nyt vähän yrittää ryhdistäytyä.
Miksi ei tehnyt tälleen heti vaan slaille sillä niinku, enää kaksi! Kaksi? Miten taas siis saa oikein niitä? Sieltä aukset. Meillä varmaan vähän ihmettelee tuolla alla, että mikä toi tömistelyä. Kestä vielä hetki! Bentley! Oletko se sä? Pelastamme sut, Penelope! Odota hetki! Joo. Teit! Uskottelitte minun olevan älykkäämpi ja sitten jujutitte tämän pedon ulottuville! Nostan hattua! Sä olet nokkelin mies, jonka olen koskaan saanut voittaa! Kuulitko sä, Sly? Joo. Mä alan hahmottaa tilanteen. Hoi! Guru! Hai, Sly! Hän ei osaa uida! Niin, toveri! Mutta kuka sinua auttaa? Jaa! Kilpikonnan ei kosketa, paitsi mä. Merirosvokukkani kukkii lopultakin, mutta sä valitset tän ramman yli 7 meren älykkäimmän miehen. Voi, pidän älykkyydestä. Ja hän voitti sut omassa pelissäsi. Kumpi on siis älykkäämpi? Nyt pää kylmänä ja miekka kuumana. Kaksintaistelun aika. Nyt käymme viikata miehen soidin tanssiin. Ei yhtään hämärämmäksi voinut pistää. Tehdään jotain muutakin. Mitä? No niin, oli. En mä tiedä verisestä, mutta lyhyt se ainakin oli. Mitäs tästä pidät? Mitä? Mä en nyt ymmärrä. Silloin kun se... Okei, okay, joo, nyt. Okei. Hei. Ei, se ei... Pitääks mun vaan niinku väistellä sitä? Joo. Se vähän nyt kyllä ajaa mut tänne nurkkaan. Tehel. Okei. Okay. Asen oikein. Mä niin. Sinne päin. Aa. Niin, että kolme jotakin voi käyttää. Uis. Nyt mä täysin. En sä tarvi mitään muuta kuin painaa ylös. Näissä kohti. Tule takaisin! Miksi sä edes piti hypätä tänne maastolle alun perin? Ai jaha, mun pitää painaa. Okei. Okay. Eli mun ei tarvi ku... Okei. Okay.
Why is this so easy? Viikassa varmasti pitää käyttää molempia vuorotelle. Lyönnäkö veto? Miten se ei voi osua tosta? Miten huono miekkailija voi olla? Jos saan kysyä. Kato nyt. Osu siihen. Miltä mä? Nouse nyt jaloillesi! Noniin. Okei. Ei. Ui, ei, mä unohdin. Niin, mä sanoin. Mitä? Mä painoin sitä. Juma, painoin väärää. Miks mä sanon aina Juma, se on Jonna. Noniin. Noi. Eiköhän finishata tää. Au! Se seitsemän meren älykkäin mies! Oma neromme veti Lafitta nenästä. Ja hän saavutti muutakin kuin pelasti toverimme. Hän sai tyttöystävän. Heidän keskusteluaan oli mukava kuunnella, vaikka niistä ei mitään ymmärtänytkään. Siitä päätellen he sopivat toisilleen kuin valettu. Dimitri oli myös rakastunut. Uudet sukellusvarusteet nousivat hänelle päähän. Hän ilmoitti, että hän tulee sukeltajaksi Cooperin Holvin keikkaan, ennen kuin kukaan ehti edes pyytää. Ja ensimmäistä kertaa mies muistiin, Karmelita ei tullut paikalle jahtaamaan meitä. Mä tainan lähettää hänelle postikortin. Olisihan se ikävää, jos hän tuntisi itsensä hylätyksi. Päästiin viimeiseen varkaan kunniaan. Huhhuh, yhdeltä istumat kyllä. Noniin, nyt Tetri huolehtii vähän aikaa. Okei, no joo, mä uppaan näitä päivältä näitä videoita. Mut joo, ettehän te tässä nyt tekeltä tämän videon, niin silloin ne on tullut ja ne muut videot. Okei, mitä mä selitän? Ihan sama, joo. Nähdään ensi jaksossa, se olis moro.